Tervetuloa kaikille kohti vastuullisempaa painopuhetta ja käytäntöjä hankkeen päätösseminaariin. Niin täällä paikan päällä Musiikkitalolla kuin siellä verkonkin välityksellä. Minä olen Sanna Talvia Itä-Suomen yliopistosta ja toimin tänään tämän seminaarin juontajana. Aluksi ihan muutama tärkeä käytännön asia. Hankkeen aikana on järjestetty Teams-työpajoja eri alojen ammattilaisille hyödyntämällä erätaukokeskustelumenetelmää. Työpajoissa tavoitteena oli dialoginen tasa-arvoisuus. Myös tässä tilaisuudessa me hyödynnämme yhdenvertaisuuden ja turvallisemman tilan periaatteita. Näiden avulla rakennetaan yhdenvertaista, kunnioittavaa ja avointa ilmapiiriä ja keskustelua. Tämä tarkoittaa kunnioittavaa tapaa kommunikoida, tilan antamista ja toisten kuuntelua. Otetaan vastaan uudet aiheet, henkilöt ja näkökulmat ennakkoluulottomasti. Jokaisella on oikeus tuntea olonsa turvalliseksi tässä seminaarissa. Tarkemmat tiedot tästä asiasta löytyvät täällä Musiikkitalolla terassilämpiön edestä seminaarin kotisivuilta ja myöskin verkkoseminaaria seuraavilla keskustelualustalta. Jos tähän aiheeseen liittyen tulee kysyttävää, niin voitte kääntyä tilaisuuden aikana häirintäyhdyshenkilö Kati Kuisman puoleen ja tilaisuuden jälkeen ottaa yhteyttä Terhi Koivumäkeen. Molemmat työskentelevät Sydänliitossa. Sitten kun viestitte seminaarista sosiaalisessa mediassa, niin toivomme teidän käyttävän tunnisteita vastuullisempaa painopuhetta ja vastuullisempia käytäntöjä. @painopuhetililtä twiitataan tilaisuuden aikana myöskin twiittejä. Nyt on aika avata virallisesti tilaisuus ja pyydän Sirpa Sarliota sosiaali- ja terveysministeriöstä paikalle. Hän on toiminut hankkeen ohjausryhmän varapuheenjohtajana. Ole hyvä, Sirpa. Kiitos. Kuuluuko mun ääneni? Joo. Hyvä, joo. Kiitos Sanna näiden periaatteiden avaamisesta ja oikein lämpimästi tervetuloa kaikki täällä paikan päällä ja myös siellä etäyhteyden päässä. Mä olen todellakin Sirpa Sarlio sosiaali- ja terveysministeriöstä ja olen toiminut tämän hankkeen varapuheenjohtajana. Meillä on ohjausryhmässä ollut itse asiassa 5 eri ministeriöstä ihmisiä, joka kuvaa tämän koko aiheen niin kuin poikkihallinnollista kiinnostavuutta ja myös sitä poikkitieteellisyyttä, mitä me ollaan tällä tavoitettu. Ja tänään me siis puhutaan stigmasta ja stigmallahan me tarkoitetaan tällaisia negatiivisia, usein stereotyyppisiä, sosiaalisesti leimaavia ominaisuuksia, joita liitetään ihmisiin. Ja stigma vaikuttaa monella tavoin negatiivisesti sekä siihen yksilöön, joka on stigman kohteella, mutta myös yhteisöön ja koko yhteiskuntaan. Ja lihavuus, joka on tämän päivän erityinen aihe, niin siihen liittyy stigmaa ja painosyrjintää, joka ilmenee monilla yhteiskunnan eri aloilla, koulutuksessa, työllistymisessä, sosiaali- ja terveydenhuollossa ja monella eri tavalla. Se voi olla painosyrjintää, epäasiallista kohtelua, kiusaamista, pienempää palkkaa, vaikeuksia työllistyä. Tutkimuksesta on identifioitu monia tapoja, joilla stigma ilmenee. Ei ole ollenkaan tavallista, mä olen itse aikanaan myös vähän tutkinut stigmaa esimerkiksi terveydenhuollossa, että ihminen kertoo mulle haastattelussa, että menin lääkäriin sen vuoksi, että oli flunssa tai joku muu, mutta tulin takaisin niin kuin laihdutusohjeet takataskussa. Et ei nähty sitä ihmistä ja sen huolia, nähtiin vaan se paino ja lihavuus. Eli tavat puhua, viestiä ja toimia lihavuuden ympärillä, ne voi vahvistaa sitä lihavuuden stigmaa tai toisaalta myös liennyttää sitä. Lihavuus ja stigmahan herättää hirveän monenlaisia tunteita helposti. Paino on hyvin sensitiivinen asia ja me käydään aika usein kiivasta keskustelua siitä, että mikä on yhteiskunnan vastuu ja mikä on yksilön vastuu ja mitä kukin ajattelee olevansa lihavuuden taustalla. Ja usein esimerkiksi sosiaalisessa mediassa nämä keskustelut on hyvin kiivaita ja niin kuin, hankalia. Toisaalta stigma näkyy myös hiljaisuutena. Siinä, että asiaa ei oteta puheeksi ja sille ei tehdä mitään. Ja tämä on se, mitä me päättäjissä esimerkiksi usein nähdään. Stigma on niin vaikea asia, että niin kuin ei panosteta siihen lihavuuden ehkäisyyn ja hoitoon ja siihen, että meidän ympäristö olisi terveellinen ja tukisi terveyttä. Ja se näkyy meillä myös, kun me järjestettiin näitä työpajoja. Meillä oli erittäin vaikeaa saada osallistujia siihen päättäjille tarkoitettuun työpajaan. Eli stigma ottaa monia muotoja.
Lihavuus on Suomessa myös tietysti kansanterveydellinen ongelma, jolla on merkittävät kansantaloudelliset vaikutukset ja lihavuuden ehkäisy ja hoitoon me tarvitaan monien eri tahojen yhteistyötä. Mutta on tärkeää tunnistaa se, että lihavuuteen liittyvän stigman purkaminen ja vastuullisen painopuheen lisääminen, ne on niin kuin välttämättömiä edellytyksiä siinä, että me voidaan niin kuin, edetä siinä, että me edistetään kaikkien ihmisten hyvinvointia ja painosta liippuvatta, mutta myös edistetään sitä painonhallintaa ja lihavuuden hoitoa. Ilman, että me lähdetään purkamaan tätä stigmaa, niin väittäisin, että meillä ei ole mahdollisuuksia onnistua lihavuuden suhteen. Kannustaisin myös siihen, tai niin kuin haluaisin nostaa tässä esiin se, että stigmaa voidaan vähentää. Et meillähän on moniin sairauksiin ja asioihin liittynyt stigma, jota me ollaan onnistuneesti purettu, esimerkiksi epilepsiaan, syöpään, ja nyt on mielenterveyteen liittyvää stigmaa viime vuosina purettu hyvin paljon liittyen esimerkiksi masennuksiin ja muihin. Ja nyt olisi tärkeää saada tämä sama muutos käyntiin lihavuuden kohdalla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me annetaan ihmisille keinoja ja välineitä pohtia sitä omia asenteita ja arvoja ja toimintaa suhteessa lihavuuteen ja painoon. Ja tänään mä toivon, että me saadaan tähän työkaluja. Eli me ollaan täällä tänään sen vuoksi, että valtioneuvoston kanslia on rahoittanut tätä kohti eettistä ja vastuullista painopuhetta ja käytänteitä hanketta, ja me kuullaan hankkeen ehdotukset ja keskustellaan niitä. Ja tämä hanke käynnistettiin, jotta me saadaan tietoa päätöksenteon tueksi. Ja me tarvitaan tietoa, me tarvitaan konkreettisia ehdotuksia siitä, että miten me voitaisiin vähentää stigmaa ja toisaalta siirtyä siitä painokeskeisyystä enemmän siihen, että me ollaan niin hyvinvointikeskeisiä. Mä oon todella iloinen siitä, että todellakin 5 ministeriötä, eli STM:n lisäksi niin MMM, OKM, TEM ja VM lähtivät tähän mukaan, joka kertoo tämän asian niin kuin tärkeyden tunnistamisesta. Ja meillä on ollut aivan loistava hanketyöryhmä, eli tämän hankkeen on toteuttanut Sydänliitto, Jyväskylän yliopisto ja kumppanina on ollut myös Syömishäiriöliitto. Eli näillä sanoilla mä toivotan teille kaikille oikein antoisaa ja ajatuksia herättävää aamupäivää. Laitetaan muutos käyntiin aloittaen tästä seminaarista. Kiitos. Kiitos Sirpa jo herättelevistä avaussanoista. Meillä seuraavaksi on vuorossa 2 tätä ilmiökenttää taustoittavaa puheenvuoroa ja ensimmäisenä meille tulee puhumaan terveyssosiologian professori Pia Jallinoja Tampereen yliopistosta aiheesta Miksi lihavuudesta on niin vaikea puhua. Ole hyvä, Pia. Kiitos. Ja sitten mistä vaihtuu slaidi? Tämän ja se slaidi? Hetken päästä tulee ohjelma, joo, eli sun selvä. diat tulee tuolta näkyviin. Ja mulla on täällä mikki, tätä mun ei tarvi. Joo, täytyy ensin orientoitua tässä. Joo, ja tuosta pääsee eteenpäin ja tuosta sitten tarvittaisiin taaksepäin punaiseen. Joo, ensin kiitos kutsusta puhumaan tänne erittäin tärkeän ja kiinnostavan hankkeen seminaariin. Ja tosiaan mun aiheena on, miksi lihavuudesta on niin vaikea puhua. Mun mielestä ainakin on tuntunut tässä viimeisen 2 vuoden aikana, että on mediassa, tuossa Sirpakin taisi viitata siihen, että tämmöisiä erilaisia kiistoja lihavuuteen liittyen. Ja siksi mä ajattelin pohtia tässä, että miksi tästä lihavuudesta on sitten niin vaikea puhua. Mutta ensin hieman minusta, että kuka mä oon ja miltä kulmalta mä tätä lihavuutta tarkastelen, minkälaisella asiantuntemuksella. Mä oon ollut nyt reilu 5 vuotta terveyssosiologian professori Tampereen yliopistolla. Sitten mä oon tutkinut terveyteen, painoon, ruokavalioihin liittyviä ilmiöitä sosiologina noin 20 vuotta. Mä oon tutkinut erilaisia mediailmiöitä, kiistoja, suomalaisten asenteita, suomalaisten noudattamia ruokavalioita ja niiden muutoksia ajassa viime vuosikymmeninä. Semmoinen niin kuin laaja kiinnostus, ei pelkästään lihavuuteen, vaan tähän niin kuin terveellisen syömisen kysymykseen. Mun tausta on myös Helsingin yliopistossa sosiologian laitoksella ja olen ollut aika pitkään myös Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ja sitten vähän lyhyemmän pätkän kuluttajatutkimuskeskuksella. Ja sen vielä hän sanoo, että mä itse en identifioidu terveyden edistäjäksi, vaikka onkin ollut THL:ssä töissä ja pidän terveyden edistämistä tärkeänä, mutta se ei ole mun identiteetti. Ja pikemminkin mä oon tämmöinen tarkkailija, sosiologi,
joka uteliaana tarkkailee ja tutkii ja analysoi sitä, että mitä terveys ja paino meidän kulttuurissa tarkoittaa eri ihmisille ja ryhmille. Ja toki mä olen myös, niin kuin nykyään voi itsestään jotain sanoa esityksessä, niin olen myös itse kehollinen ihminen, että toki sitä tulee myös omaa painosuhdettaan tarkkailtua joskus, pohdittua. Mutta ensin tämä, että miten niin on vaikea puhua lihavuudesta. Siitähän jauhetaan koko ajan. Media on pullollaan lihavuuteen liittyviä juttuja. Ilta-Sanomaa, Iltalehtien lööpit ja jutut kertoo tosi usein lihavuudesta, julkisten dramaattisista painonpudotuksista. Lihavuuteen keskittyviä televisio-ohjelmia on Olet mitä syöt, erityisesti Suurin pudottaja, Kulta sinusta on tullut pullukka. Ja sitten viime vuosina myös toisenlaista näkökulmaa lihavuudesta on ollut mediassa. Yleisradion Vaakakapina, kehopositiivisuusaktivistit joitain vuosia sitten ja nyt syksyllä esimerkkinä tämä Raisa Omaheimon Ratkaisuja läskeille -kirja, joka on ainakin mun kuplassani saanut aika hyvin mediahuomiota. Eli lihavuudesta ja painosta kyllä puhutaan, mutta jotenkin se kuitenkin tuntuu olevan vaikeaa. Ja mitä se sitten tämä vaikeus tarkoittaa? Se tarkoittaa erilaisia jännitteitä. Siellä on ensin tämmöinen terveyden edistämisen ja kaupallisten laihdutusyrittäjien pitkä historia 1800-luvulta viimeistään alkaen, joka törmää 60-luvulla syntyneeseen lihavuusaktivismiin. Ensin Yhdysvalloista, sitten Eurooppaan, Suomeen. Toinen jännite on halu vaikuttaa suomalaisten elintapoihin. Kansanterveystyön ja terveyden edistäjien pitkäaikainen pyrkimys. Mutta sitten se törmää tällaiseen ymmärrykseen, että kaikilla on oikeus elää kuten haluavat. Miten nämä sovittaa yhteen? Kolmanneksi tiukat kehoideaalit törmää sallivaan käsitykseen kehosta. Tiukkia kehoideaaleja edustaa esimerkiksi erilaiset fitnesshenkilöt ja muut. Sitten siinä törmää myös henkilökohtainen yksityinen elämänalue, hyvin intiimi asia yhteiskunnallisiin kansanterveyden pyrkimyksiin. Paljon erilaisia jännitteitä, varmaan vielä on jotain muitakin. Sitten mä katson vähän niin kuin näiden taakse vielä, että minkälaisia tämmöisiä päänäkökulmia lihavuuteen on ja niiden argumentteja, miten ne törmää toisinsa ja miten me voitaisiin ehkä niitä sovittaa. Kuten mä mainitsin, niin tässä on nämä 1800-luvulla olevat pitkän linjan näkökulmat, kansanterveyden, lääketieteen, ravitsemustieteen näkökulma lihavuuteen. Ongelmana nähdään lihavuus, siihen liittyvät terveysriskit ja tavoitteena on parantaa yksilöiden ja kansanterveyttä tieteen ja rationaalisten päätösten avulla. Sitten tämä kaupallisten ruokavalioiden näkökulma, jossa myös lihavuus on ongelma, mutta enemmän niin kuin ulkonäön suhteen eikä niin kuin kansanterveyskysymyksen kautta. Siinä tavoite on pikemminkin timmikeho. Sitten meillä on myös ruokateollisuus tässä jonkunlaisena toimijana, joka ei nyt sillänsä ottaa lihavuuteen kantaa. Jonkun verran kyllä nykyään siihenkin ottaa kantaa, mutta siinä enemmän periaate on kuluttajien valinnanvapaus ja yritysten oikeudet toimia. Ja täällä on sitten erilaisia jännitteitä ja ristiriitoja näiden toimijoiden näkökulmien välillä. Mutta kuten mainitsin, niin sitten viime vuosina on yleistynyt tai saanut voimaa Suomessakin uusi näkökulma. Lihavuusaktivismi akateemisessa kontekstissa Critical Fat Studies, tutkimuslinja. Ja se kääntää aivan toisinpäin näiden kahden aikaisemmin mainitun päälinjan argumentin. Ongelma ei olekaan lihavuus, vaan lihavuuteen liittyvä stigma, läskiviha, laihdutuskulttuuri ja tämän tyyppiset asiat. Tavoite ei olekaan laihtuminen, vaan kehonormien muuttaminen, tasa-arvon lisääminen, stigman vähentäminen ja niin edespäin. Voisi siis ajatella, että tässä on tämmöinen jonkunlainen kolmikanta, missä on 3 aika voimakasta lihavuuteen kantaa ottavaa toimijaa. Sitten mä mainitsen vielä yhden, mitä olen huomannut, erityisesti Britanniassa käytyä keskustelua seuraaneena, jonkun verran Suomessakin, mitä mä kutsun tässä luokkanäkökulmaksi, joka ottaa kriittisen kannan joihinkin kansanterveysrintaman esittämiin ratkaisuehdotuksiin. Siinä sokerivero esimerkiksi nähdään ongelmana, koska se kutistaa pienituloisten valinnan mahdollisuuksia. Ravitsemussuositukset myös saatetaan nähdä ongelmana, koska ne korostaa tämmöistä kevyttä keskiluokkaista syömistä sitä vastaan, että suosittaisiin tämmöistä työväenluokkaista, ehkä perinteisesti raskaampaa syömistä. Stigmatisoidaan niin kuin tavallaan tietyn tyyppistä ruokavaliota tai syömisen tapaa.
Eli monenlaisia, että ehkä olisi pikemminkin olla tämmöinen viisikanta, että meillä on hirveästi erilaisia näkökulmia. Ja sitten ehkä sen mainitsisin vielä tässä, että mikäänhän näistä ei ole monoliitti. Jokainen ryhmä ja näkökulma ja toimijaryhmä sisältää erilaisia painotuksia. Ei kaikki kaupalliset ruokavaliot ole aivan samalla tavalla timmiä kehoa hakevia. Lihavuusaktivismissa on erilaisia koulukuntia ja kansanterveysporukoissa on myös eri lailla tätä työtä tekeviä ihmisiä. Että tämä vielä saisi niin kuin kirjavamman tästä, mutta tällä lailla niin kuin yksinkertaistettuna. Mistä tämä vaikeus puhua siis syntyy? Eroista. Mikä on ongelma? Lihavuus vai siihen liittyvä stigma? Mikä merkitys terveydellä on? Onko terveyden edistäminen vai joku muu toimintaa ohjaava periaatteessa, mikä on kaikista tärkein? Ja miten vaikka kansanterveystoimijat nähdään hyvän tuojina vai stigman synnyttäjänä? Miten me voitaisiin siis neuvotella näiden lähtökohtien välillä, kun tuntuu olevan aika isoja eroja? Löytyisikö jotain yhteisymmärryksen alueita? Palataan tähän timanttikuvioon. Ainakin sen mä löydän, että nämä 3 näkökulmaa, lihavuusaktivismi, luokkanäkökulma ja kansanterveysrintama, haluaa suojella haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä. Että kyllä mä sen niin kuin näen tässä näin, että löytyy sellainen yhteisymmärryksen alue. Sitten myös tämä terveyden lisääminen, siitäkin löytyy yhteisymmärryksen alueita. Jopa ruokateollisuus, just olin viime viikolla kuuntelemassa K-ryhmän tilaisuutta, jossa pohdittiin tätä terveyden kysymystä. Sieltäkin voi löytyä ja ruokateollisuushan on ollut pitkäaikainen niin kuin kumppani vaikka terveellisten tuotteiden kehittämisestä. Sitäkään ei pidä niin kuin vaan demonisoida niin kuin epäterveellisten tuottajana. Mutta varmasti myös lihavuusaktivismista löytyy sitä nyt, että tuohon merkannut niin kuin terveyden ja hyvinvoinnin lisäämistä, että löytyy paljon yhteisymmärryksen alueita ja vielä enemmän kuin nuokin varmasti sitten. Mutta sitten tästä pohjalta, että mitä kysymyksiä tuleviin keskusteluihin. Minusta tämä yhteisymmärryksen alueiden löytäminen on tärkeää, että mitä muita voisi löytyä kuin nämä mun mainitsemat yhteisymmärryksen alueet. Ja sitten se, että miten kansanterveystoimijat vastaa lihavuusaktivistien ihan relevantteihin huoliin tästä stigmasta, mistä tämäkin seminaari on. Miten niihin puututaan, miten toimitaan, miten edistää terveyttä määrittämättä epäterveellistä elämäntapaa negatiivisesti. Ja tämä on varmasti semmoinen asia, mitä nämä sen kaupalliset toimijat, jotka markkinoi omia laihdutusruokavalioita ja erityisruokavalioita, he myös voisivat miettiä tätä, miten edistää terveyttä määrittämättä tietynlaisia kehoja negatiivisesti. Mutta toisaalta sitten tämmöinenkin kysymys, että minkälaisia ratkaisuja aktivistit tarjoaa kansanterveysongelmiin. Mitä tarjottavaa sitten sieltä suunnalta on tähän, että molemmin suuntaan varmasti on tarjottavaa ja opittavaa. Ja voidaanko me synnyttää aito liittolaisuus eri näkökulmien välillä? Ja mun mielestä tässä niin kuin jo aloituspuheenvuoroissani kuulin, että nimenomaan tällaista niin kuin täällä haetaan ja on haettukin näissä teidän työpajoissa. Että toivottavasti sieltä löytyy jotain. Kiitos. Kiitos Pia erittäin hyvästä alustuksesta ja tuossa oli ihan mielettömän mainiota kysymyksiä ja näkökulmia ja hahmottelua siitä, että mikä tätä vaikeutta ehkä tuottaa ja toisaalta vähän jo ratkaisun yrityksiäkin, ainakin suuntaviivoja sille, että minkälaisien kysymysten äärellä ehkä niitä ratkaisuja myös näihin jännitteisiin voisi lähteä etsimään. Toinen alustus on luvassa seuraavaksi ja Hannele Harjunen Jyväskylän yliopistosta tulee nyt avaamaan ihan tätä lihavuuden stigman käsitettä ja kenttää. Hannele on myös toiminut hyvin aktiivisesti nyt tässä hankeryhmässä, eli tulee hankkeen sisältä käsin myös tätä tarkastelemaan. Ole hyvä, Hannele. Kiitoksia. Kiitos Pia myöskin erittäin hyvästä puheenvuorosta. Siinä oli paljon tärkeitä asioita. Ja vaikka nyt en ole erityisesti lihavuusaktivisti roolissa täällä, vaan enemmänkin lihavuustutkijan roolissa, niin
haluaisin ehkä sanoa just tähän niin kun sun kysymykseen siitä, että millä tavalla lihavuusaktivistit edistää terveyttä, niin on ehkä nimenomaan se kriittinen näkökulma se, että terveyden edistäminen on paljon muutakin kuin pelkästään laihduttamista. Ja se ongelma ja se kriittinen katse tästä tulee siihen, että meillä on ollut hyvin painokeskeinen käsitys terveydestä, ei niinkään terveyskeskeinen. Ja tämä on ehkä se sanoma, mitä sitten sekä nämä kriittiset lihavuustutkijat että lihavuusaktivistit tavallaan yrittävät kertoa, että meidän on turha tarjota esimerkiksi laihduttamista terveyden edistämismielessä sellaiselle ihmiselle, joka on ollut jo 50 vuotta dietillä. Ja se sellainen niin kuin tietynlainen dieettikulttuurin normalisoiminen ei varmastikaan niin kuin kenenkään terveyttä edistä. No, eli ensimmäinen palopuhe on pidetty tältä päivältä. Mä oon tosiaan Hannele Harjunen Jyväskylän yliopistosta. Tätä nykyään olen apulaisprofessori liikuntasosiologian oppiaineessa. Eli olen siirtynyt osittain tutkimaan esimerkiksi lihavien ihmisten liikuntaesteitä. Aikaisemmin olen toiminut erityisesti yhteiskuntatieteen ja filosofian laitoksella Jyväskylän yliopistossa. Taustani on yhteiskuntapolitiikassa ja sukupuolen tutkimuksessa, eli tämän tyyppiset näkökulmat on ohjannut mun työtä. Ja lihavuustutkimuksen pariin on tullut parikymmentä vuotta sitten. Siinä vaiheessa, kun aloin tehdä väitöskirjaa noin vuonna 2000, kun tulin havainneeksi sellaisen kiinnostavan aukon tutkimuksessa. Meillähän on usein sellainen käsitys, että lihavuutta olisi tutkittu todella paljon, ja sitä onkin tutkittu todella paljon, mutta tietyistä näkökulmista. Eli siinä vaiheessa, kun vuonna 2009 mun oma väitöskirja, joka käsitteli suomalaisten naisten lihavuuskokemuksia, ilmestyi tai väittelin, niin se oli ensimmäinen suomalainen yhteiskuntatieteellisen alan väitöskirja, jossa käsiteltiin lihavuutta. Ja tässä kohdassa voisin palata myöskin ehkä Sirpan sanomiin tästä stigmasta, joka vaikuttaa todella monilla tavoilla, esimerkiksi kykyyn puhua aiheesta. Se oli täysin selkeää, tai mulle täysin selkeää, että stigma on myös vaikuttanut siihen, että lihavuudesta on ollut niin vähän yhteiskuntatieteellistä tutkimusta. Eli se on ollut aihe, johon on ollut vaikea tarttua, ja se on mieluummin jätetty tiettyjen muiden näkökulmien sitten tutkittavaksi. Ei ole edes tultu ajatelteeksi, että on myöskin monenlaisia yhteiskunnallisia voimia ja valtoja kyseessä silloin, kun puhutaan lihavuudesta. No sitten tilanne on alkanut pikkuhiljaa korjaantua, tai että voisi sanoa, että näkökulma on laajentunut, joka on omasta näkökulmastani vaan erittäin hyvä asia. Mutta puhun tosiaan tästä lihavuuden stigmasta. Mä oon ollut toiminut tässä hankkeessa nyt sitten Jyväskylän yliopiston sitten tutkijan roolissa. Ja olen erityisesti tätä lihavuuden stigmaa itse tutkinut paljonkin. Tässä hankkeessa meidän tavoitteena oli ja meidän tehtävänä oli nimenomaan tarkastella tätä lihavuuden stigmaa yhteiskunnallisena ilmiönä pääasiassa. Ja pyrkimyksenä myöskin löytää erilaisia keinoja sen stigman vaikutusten lieventämiseen. Meidän vastauksena osittain oli esimerkiksi niin kuin sekä tämmöinen tutkimusmielessä että myöskin sit koulutusmielessä näiden tietynlaisten workshopien järjestäminen, jossa me keskusteltiin muutamien alustusten yleensä pohjustamana sitten lihavuuden stigmasta, miten ne tietyillä esimerkiksi ammattialoilla esiintyy ja millä tavalla niiden kanssa voisi toimia paremmin sitten tulevaisuudessa. Niin kuin tuossa alussa mainittiinkin, terveydenhoitoala, liikunta-alan toimijat, media ja päättäjät on ollut meillä erityisesti fokuksessa tässä. Nämä ei tietenkään ole ainoat alat, jotka meillä oltaisiin voitu valita, mutta valinta perustuu siihen, että näillä aloilla on erityisesti paljon sellaista keskeistä sekä kohtaamista että tietoa tähän teemaan liittyen. No, vähän tulee kertausta. Stigma on tällainen syvästi negatiivisesti leimaava ominaisuus. Sosiologisessa tutkimuksessa puhutaan näkymättömistä ja näkyvistä stigmoista, ja on selvää, että lihavuus on selkeästi tällainen niin kutsuttu näkyvä stigma. On paljon sellaisia stigmatisoivia ominaisuuksia, se stigma tulee ilmi vasta siinä kohdassa, kun esimerkiksi me keskustellaan ihmisen kanssa tai me saadaan selville jotain heidän taustoistaan. Mutta lihavuus on sellainen ominaisuus, jonka perusteella me tehdään niitä johtopäätöksiä todella nopeasti, pelkästään usein sen ihmisen ulkomuodon perusteella. Liittyen esimerkiksi heidän terveyteensä, sosioekonomiseen asemaansa, koulutukseensa, elintapoihinsa, jopa heidän hyveellisyytensä tai moraaliinsa. Ja lihavuus on tosiaan nykyyhteiskunnassa erityisen stigmatisoiva ominaisuus. Tämä ei ole millään tavalla uusi ilmiö. Tutkimuskirjallisuudessa se on pystytty, sitä on tutkittu sekä 1900-luvun että 1800-luvun ilmiönä esimerkiksi.
Mutta voisi sanoa, että se on 2000-luvulla selkeästi voimistunut ja osaltaan siihen on vaikuttanut tämä niin kutsuttu lihavuusepidemiapuhe. Puhutaan lihavuusepidemiadiskurssista, joka erityisesti siinä 2000-luvun alussa voimistui. Ja tämän tyyppinen puhe ei ehkä ole tällä hetkellä niin voimakasta, mutta se tulee erilaisina aaltoina esimerkiksi mediassa näkyviin, tietynlaisia sensaatiomaisina otsikkoina. Mutta erityisesti tuossa 2000-luvun alkupuolella ensimmäisen 10 vuoden aikana lihavuudesta käytiin hyvin kiivasta keskustelua myös tutkimusmaailmassa. Ja nuo esimerkit, jotka mulla on tässä dialla, että mihin esimerkiksi lihavuuden ja lihavien ihmisten on katsottu olevan syyllinen yhteiskunnassa, niin on aika henkeä salpaava. Mehän tunnetaan tämä keskustelu kansantaloudesta ja kansanterveydestä, siitä miten lihavuus ja lihavat ihmiset tuhoavat sen, mutta todennäköisesti useimmat eivät ole kuulleet siitä, että lihavuus ja lihavat ihmiset tuhoavat myöskin niin kuin ilmaston, he ovat aiheuttaneet öljykriisin, nälänhädät ja niin edelleen. Eli nämä on ihan vakavasti otettavia akateemisia tutkimuksia, joissa nämä tulokset on saatu. Ja näistä on sitten niin kuin asianmukaisesti esimerkiksi media raportoinut, mutta usein ilman minkäänlaista kritiikin häivää. Et tässä kohdassa yhteiskuntatieteilijä minussa sanoo, että selvästikin olemme jostain asiasta huolissamme, mutta onko se lihavuus? Olisiko se esimerkiksi uusliberaali globaali kapitalismi, joka aiheuttaa näitä ongelmia, eikä esimerkiksi se, että lihava ihminen on olemassa. Ja väitän, että vaikka kaikki lihavat ihmiset maailmassa laihtuisivat, niin todennäköisesti nämä ongelmat eivät meiltä maailmasta poistuisi. No, tämä puhetapa on hyvin syyllistävä. Jossain tutkimuksessa on mainittu, että se on erityisesti jopa demonisoiva. Ja se keskustelu erityisesti silloin noin 10 vuotta sitten tosi usein unohti sen, että lihavuus ei ole abstraktio. Kun me puhutaan lihavuudesta, me puhutaan myös aina lihavista ihmisistä. Ja tämän tyyppisen puheen stigmatisoiva vaikutus voi olla merkittävä. Ja sitten voidaan myöskin ehkä ajatella, että vähän sarkastisesti, että onko tämän tyyppinen puhe myöskään kenenkään terveyttä tai hyvinvointia edistävä. Todennäköisesti ei. No, mä oon itse tutkinut stigmaa tällaisena niin kuin 3 komponentin ilmiönä, eli millä tavalla se stigma syntyy, minkälaiset osatekijät sitä tuottaa. No, se lihavuuden medikalisointi on 1, eli se, että lihavuuden ajatetaan olevan merkki sairaudesta, huonosta terveydentilasta, se on joko esisairausriski vähintäänkin. Eli lihava ihminen jäsentyy pelkästään tämän sairauden kautta. 2. on tämä sosiaalinen puoli, eli lihavan ihmisen niin sanotusti vallitsevasta kokonormista poikkeava ulkonäkö. Puhutaan sosiaalista hyväksyttävyydestä ja tähän esimerkiksi niin kuin usein erilaiset tosi TV-tyyppiset ohjelmat esimerkiksi pureutuu. Eli siihen, että lihavana ihmisenä maailmassa eläminen on usein tosi hankalaa tämän stigman takia, erityisesti näiden erilaisten syrjivien, häiritsevien, syyllistävien vaikkapa puheiden ja käytäntöjen muodossa. Ja sitten 3. tämän medikalisoinnin ja tämän sosiaalisen hyväksyttävyyden ja normiston lisäksi on tämä niin kutsuttu moraalinen arviointi. Eli arvioidaan ihmisen ulkomuodon perusteella hänen henkisiä ominaisuuksiaan, erityisesti niitä oletettuja puutteita, henkilön hyveellisyyttä, hänen elämäntapojaan, mahdollisia elämäntapavalintoja ja niin edelleen. Ja nämä kaikki 3 eri osuutta näkyvät tässä millä tavalla se stigma jäsentää lihavia ihmisiä. Sairaana, epänormaalina ja tällaisena jollain tavalla moraalittomana, epähyveellisenä olentona. Ei mitenkään erityisen kaunis kuva, olemme varmasti tästä aika lailla samaa mieltä. On siis syytä purkaa tätä stigmaa ja perusteita tietysti sille purkamiselle on jo mainittu tänään. Ei pelkästään terveys sitten ole selkeästi se yksi niistä, vaan niin kuin tämä sosiaalinen puoli on keskeinen. Mä oon itse niin kuin kerännyt sellaisia aika isoja aineistoja lihavuuden kokemuksista ja erityisesti lihavuuden syrjintään liittyvistä kokemuksista ja niissähän se kertoma on yleensä juuri sen kaltaista, että kun kysytään, että jos olet laihduttanut joskus ja miksi olet laihduttanut, niin ihan ylivoimainen enemmistö kertoo laihduttaneensa sosiaalisista syistä. Eli sosiaalisen hyväksyttävyyden, sen niin sanotun normaaliuden kokemus on se, mitä tavoitellaan, koska ne rangaistukset siitä lihavuudesta on usein niin suuret. No,
näistä olikin jo puhetta tuossa alussa, eli ne lihavuuden stigmaan liittyvät seikat on hyvin konkreettisia usein. Lihaviin ihmisiin kohdistuu paljon erilaisia ennakkoluuloja ja syrjintää, ja ne näkyy kaikilla keskeisillä elämän alueilla. Puhuttiinpa me työelämästä, terveydenhuollosta, erilaisista vapaa-ajan toiminnoista, kuten esimerkiksi liikunnasta, median lihavuuden representaatiosta. Työelämässä esimerkiksi Sirpa Sarlio Lähteenkorva on tutkinut esimerkiksi koulutettuja naisia ja todennut omassa tutkimuksessaan, että erityisesti lihavat hyvin koulutetut naiset kokevat palkkauksen suhteen, esimerkiksi uralla etenemisen suhteen esteitä. Muita tutkimuksia on, joissa on todettu, että esimerkiksi työllistymisessä kestää kauemmin, jos on esimerkiksi työnhakijana. Terveydenhoidon suhteen nämä näkyy usein henkilökunnan tietoina ja taitoina tai niiden puutteena, kyvyttömyytenä puhua asiasta sillä tavalla, että henkilöt kokisivat tulleensa kuulluksi tai he saisivat todellisia apukeinoja sitten siihen asiaan, mitä ovat esimerkiksi sen painon suhteen niin kuin hakemassa. Usein myös törmätään siihen, että välineet eivät ole, jota on tarjolla esimerkiksi vaikka verenpainemittaukseen, niin eivät sovi esimerkiksi lihavalle ihmiselle tai neulat eivät ole tarpeeksi pitkiä silloin, kun rokotetaan ja niin edelleen. Eli normikokoisen ihmisen ehdoilla mennään. No, mun viimeaikainen kiinnostus on kohdistunut erityisesti tähän liikunnan alaan ja liikuntaahan rutiininomaisesti suositellaan lihaville ihmisille sellaisena keinona, joka paitsi parantaa heidän niin kuin kestävyyttä ja kuntoaan, niin myöskin mahdollisesti saattaisi laihduttaa heitä. No, mun omien tutkimusten perusteella niin tämä on kuitenkin todella hankala yhtälö, koska lihavat ihmiset hyvin harvoin tuntee olonsa tervetulleiksi sellaisissa paikoissa, missä liikuntaa harrastetaan. Tämä koskee erityisesti julkisia liikuntapaikkoja, olipa kyseessä uimahallit, kuntosalit, ryhmäliikuntatilat ja niin edelleen. Ja minkä takia he eivät koe olevansa siellä tervetulleita? Useat eivät tunne siellä oloansa turvalliseksi. He kokevat pilkkaa, heille naureskellaan, heitä salakuvataan. Siellä ei ole mahdollisesti heille sopivia välineitä. Heillä ei mahdollisesti ole itselleen sopivia liikuntavälineitä, koska esimerkiksi treenivaatteiden koot usein ovat puutteellisia ja niin edelleen. Eli liikunnan tilasta on tullut jollain tavalla semmoinen eksklusiivinen tila, jonne lihavilla ihmisillä on jo selkeästi vaikeuksia päästä. Toisaalta sitten on se vahva oletus, että lihavat ihmiset eivät olisi liikkujia tai kiinnostuneita liikunnasta, joka on myöskin sitten yksi osa tästä stigmaa, eli stereotyyppinen käsitys, koska monet lihavat ihmiset ovat hyvin aktiivisia liikkujia. Ja median representaatiosta, jos puhutaan, niin tässä meidän hankkeessa on erityisesti niin kuin kartoitettu sitä, että millä tavalla esimerkiksi mediassa kuvataan ihan kuvien tasolla, että sitten niin kuin tekstien tasolla. Ja kuvien tasolla varmasti meille monille tuttu on tämä niin sanottu päätön lihava henkilö. Sellainen tapa esittää lihava ihminen ilman persoonallisuutta, ilman minkäänlaista inhimillisyyttä, samaan tapaan kuin me ollaan totuttu yleensä esittelemään rikoksen uhrit tai jollain tavalla sellaiset henkilöt, joiden anonyymiys on erityisen tärkeää. Eli tämä jo kertoo siitä, miten häpeällisenä sitä lihavuutta pidetään. Ja se päättömän lihavan torson esiintyminen kuvituskuvina lähes missä tahansa jutussa, myös silloin, kun puhutaan lihavuudesta jollain tavalla esimerkiksi kehopositiivisesta näkökulmasta, niin kuin kertoo siitä, että meillä on hyvin piintyneitä tapoja sen lihavuuden esittämiseen. No, lihavuuden stigma tunnistetaan nykyään yhä useammin. Sen vaikutukset on tunnistettu tutkimuksessa ihan selkeästi, mutta yhteiskunnallisessa keskustelussa ehkä tämä stigma-näkökulma ja se yhdenvertaisuusnäkökulma on olleet vähän vähemmän vielä esillä. Ja muutosta on tapahtunut. Se on ehkä hidasta, mutta esimerkiksi vaikka Maailman terveysorganisaatio WHO on tuottanut raportin lihavuuden stigmasta ja painosyrjinnästä ja pitää sitä ongelmana. Niin EU-tuomioistuin kuin suomalainen työtuomioistuin on ottanut kantaa työpaikkasyrjintään, työelämässä nimenomaan ihmisen koon ja painon perusteella. Ja nämä kaikki tämän tyyppiset niin kuin seikat tukisivat sellaista ajattelua, että me voitaisiin jossain vaiheessa lisätä yhdenvertaisuuslakiin esimerkiksi
syrjimättömyyden suoja myöskin ihmisen painon tai koon perusteella. Ja tämän suhteen niin Suomessahan tämä keskustelu on vasta alkamassa ja me ollaan nyt sitten oltu tämän hankkeen mukana aloittamassa tätä keskustelua ja toivon, että tietysti tämä keskustelu jatkuu vilkkaana ja pitkään. Kiitoksia. Kiitos Hannele erinomaisesta tiivistyksestä, kaikesta siitä, mitä tässä lihavuuden stigman ympärillä on ja miten se konkretisoituu hyvinkin erilaisina muotoina. Ja toisaalta jo vähän kerroit siitä, minkälaisia asioita tämä hanke toivoo edistettävän jatkossa. Me tässä kohtaa siirrytään nyt meidän paneelikeskusteluun ja toivoisinkin meidän panelisteja nyt siirtyvän tänne eteen ja järjestäydytään tähän meidän paneeliin sitten seuraavaksi. Eli tervetuloa panelisteille meidän paneelikeskusteluun. Alustan hieman ensin tätä meidän paneelia ja sen jälkeen kohta pääsette vielä sitten esittelemään tarkemmin, keitä olette. Mutta tosiaan tässä tämän aamun aikana on jo käynyt esille, että tämä hanke, jonka tavoitteena oli lisätä ymmärrystä ja toisaalta myöskin tehdä sitten ehdotuksia stigman vähentämisen toimintatavoista, niin on todella osoittanut sen kerätyn tutkimustiedon valossa, että tavat viestiä ja puhua ja toimia lihavuuden ympärillä on sellaisia, että ne edelleen vahvistaa lihavuuden stigmaa ja toisaalta, että painosyrjintä on todellisuutta meidän yhteiskunnassa ja hyvinkin eri alueilla. Toisaalta hankkeessa on myöskin kerätty uutta tietoa, järjestetty työpajoja ja muulla tavoin kerätty uutta tietoa, jonka äärellä yli 500 henkilöä on osallistunut keskusteluihin lihavuuden stigmasta ja hyvinkin erilaisilta yhteiskunnan alueilta ja ammatillisilta alueilta. Ja he on kaiken tämän tiedon pohjalta voidaan todeta, että selkeästi on vallitsemassa sellainen yhteisymmärrys jo siitä, että lihavuuden stigmaa halutaan vähentää, jotain halutaan tehdä ja oppia eettistä ja vastuullisempaa painopuhetta ja käytäntöjä. Seuraavaksi mä esittelen tämän hankkeen ehdottamat toimenpiteet lihavuuden stigman vähentämiseksi ja vastuullisemman painopuheen ja painokäytäntöiden lisäämiseksi. Ja päästään niistä kohta sitten keskustelemaan. Mutta ensin vielä nämä hankkeen toimenpiteet. Ensimmäisenä lainsäädäntöön ja suosituksiin liittyen. Eli Suomessa tosiaan vartalon painoa tai kokoa ei ole sisällytetty yhdenvertaisuuslainsäädäntöön syrjimättömyysperusteena. Hanke esittääkin, että yhdenvertaisuuslakiin tulisi saada kielto syrjinnästä koon tai painon perusteella, koska myös lihavalla ihmisellä tulee olla oikeus yhdenvertaiseen kohteluun yhteiskunnan eri alueilla. Toisena toimenpide-ehdotuksena tietoon ja tutkimukseen liittyen, vaikka tietoa on jo olemassa, niin edelleen
selkeitä tutkimusaukkoja on tunnistettu ja tiedostettu. Ja sen lisäksi tämä olemassa oleva ja uusi tieto stigman vähentämiseksi tulisi saada yhteen paikkaan ja hyvin saavutettavaan paikkaan. Kolmas toimenpide-ehdotus on ammattilaisten koulutus ja tietoisuuden lisääminen. Eli ajatuksena, että lihavuuden stigmaan ja sen vaikutuksiin liittyvän tiedon tulisi olla kaikkien ammattilaisten jo peruskoulutuksessa läsnä, ja toki sitten tällaista jatkokoulutusta, täydennyskoulutustakin olisi syytä olla. Lisäksi eri aloilla ja näissä koulutuksissa tulisi pohtia, että tukeeko ne olemassa olevat alan käytänteet sitä painokeskeisyyttä vaiko sitä uutta hyvinvointikeskeisyyttä. Vielä 4. toimenpidealueena on ammattilaisten oma arvotyöskentely. Tosiaan hankkeen aikana on toteutettu lukuisia työpajoja, jossa ammattilaiset on pohtinut omia arvojaan ja suhdettaan lihavuuteen. Ja nämä on selkeästi auttanut huomaamaan sellaisia painokeskeisiä ja stigmaa ylläpitäviä toimintatapoja. Toimenpide-ehdotuksena onkin, että jatkossa tarvittaisiin lisää näitä työpajoja ja muita vastaavia keinoja ja välineitä eri alojen ammattilaiselle tähän arvotyöskentelyyn. Ja PIAN-esitykseen liittyen jotenkin niiden yhteisten tavoitteiden ja tärkeiden asioiden löytämiseen, jotta se yhteinen keskustelupinta syntyisi myös eri alojen välille. Ja viimeisenä on vastuullinen viestintä lihavuudesta. Hankkeen aikana on tehty myös tällainen media-analyysi ja lisäksi kerätty tätä viestinnällistä tutkimusnäyttöä, ja ne selvästi osoittaa, että lihavuusviestintä, erityisesti otsikoinnit, kuvat, se on edelleen sairauskeskeistä ja yksilöä vastuuttavaa ja stigmaa lisäävää. Sen takia tarvitaan eettistä ohjeistusta lihavuutta koskevaan viestintään sekä median että myöskin muiden alojen toimijoille. Ja lisäksi olisi syytä olla median käytössä kuvapankki, josta voisi valita lihavuuden stigmaa vähentäviä kuvituskuvia. Seuraavaksi, tässä oli nämä toimenpide-ehdotukset, ja seuraavaksi me haluttaisiin kuulla, että minkälaisia ajatuksia nämä teissä herättävät, arvon panelistit, mutta ensin tietysti nopealla esittelykierroksella aloitetaan, eli keitä meitä täällä on nyt paikalla, ja jos mennään tästä eteenpäin, niin Ulla, aloitatko? Kerrotko, kuka olet ja minkälaista näkökulmaa ehkä tähän keskusteluun tuot? Mikä se sun viiteryhmäsi on tässä keskustelussa? Mä oon Ulla Järvi, mä oon päivätyössäni Suomen Tiedetoimittajaliiton pääsihteeri ja sitten olen ollut pitkään terveystoimittajana, tehnyt jos on laiduttanut satoja kiloja niin itse, niin olen tehnyt varmaan satoja terveysjuttuja lihavuudesta ja sen suhteesta terveyteen. Sitten aloin tutkia 2000-luvun alussa, olen tehnyt väitöskirjan mediaterveyden lähteellä, jossa mä oon tutkinut mediavälitteistä terveysvalistusta ja potilaan asemaa journalismissa olen tutkinut Hesarin läskikapinaa, jos joku sellaisen muistaa, mun ikäluokkani muistaa ja sitten Ylen Elämäpelissä ohjelmasarja, eli tämmöisiä selkeitä terveysvalistuskampanjoita. On ollut aika jännää seurata sitä sen jälkeen, kun on ottanut myös tämän tutkijan näkökulman elämiseen ja olemiseen, niin on jotenkin katsonut vielä taas eri kannalta sen jälkeen näitä ilmiöitä. On aina hyvä mennä joskus katsomaan jotain vähän syvemmältä ja sen oman ikkunansa ulkopuolelta, että ehkä sitä just arvostan tässäkin projektissa, että ihmisiä on törmäytetty ja laitettu vastakkain, jolloin löytyisi uusia näkökulmia. Hyvä, kiitos. Sitten Pauli, ole hyvä. Joo, onko tämä päällä? On. Joo, nimi on siis Pauli Kiuru, kansanedustaja, 12 vuotta kohta eduskunnassa. Tausta on sellainen, että historia- ja yhteiskuntaopin opettajan koulutuksen olen aikanaan saanut, ja tuossa kahviossa tuli mieleen, että miten näitä asioita opettajille opetettiin, esimerkiksi puheeksi ottamista, niin vastaus, että ei mitenkään. Ja toinen näkökulma, josta voi tulla sitten tähän keskusteluun jotain lisäarvoa, on liikuntaan liittyvät. Mulla on ammattilaisurheilijan tausta, joka loppui vuonna 1998, eli
400 sitten olen lopettanut ammattina liikkumisen ja urheilussa ja liikunnassa on aika paljon tämmöistä stigmaa ja puheeksi ottamattomuuden kulttuuria ja tietysti kun suorituskykyä optimoidaan, niin tämä paino, rasvaprosentti, tämän tyyppiset asiat ovat lähes kaikissa lajeissa mukana, myös niissä lajeissa, joissa ei olla niin kuin painoluokan kanssa tekemisissä. Hyvä, kiitos. Ja Pauli sijaistaa Mia Laihoa, joka viime hetkellä estyi saapumasta, kansanedustaja Mia Laiho, joka estyi saapumasta paikalle translain valiokuntakäsittelyn vuoksi. Hienoa, että saatiin sinut, Pauli paikalle. Seuraavaksi jo meille tuttu Hannele. Mitä haluat tässä vielä kertoa? Mitä edustat? No niin, nyt edustan sitten lihavuustutkijoita ja myöskin sitten tätä uutta aluevaltausta, eli liikuntasosiologiaa. Erityisesti siinäkin tietysti niin kuin liikkuvat kehot on mielessäni, mutta myöskin itse sijaistan Syömishäiriöliiton Katri Mikkilää, joka sairastui eikä päässyt paikalle. Ja olen siitä vähän pahoillani, koska Katrin näkökulma tähän aiheeseen olisi ollut todella arvokas. Kyllä, ehkä Katri siellä linjojen äärellä, en tiedä, mahdollisesti. Edustat tosiaan nyt myös hankkeen näkökulmaa. Kyllä, olen ollut siis hankkeessa niin tämä Sydänliiton ja Syömishäiriöliiton ohella tämä Jyväskylän yliopiston komponentti. Kyllä. Ja sitten Anna, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä olen Anna Kontula ja ehkä järjestäjät pystyvät paremmin sanomaan, miksi mä täällä oon. Mut on kutsuttu, mutta käyttäisin ehkä tämän puheenvuoroni siihen näkökulman, kun minä aina mielelläni aloitan negaation kautta, niin että on aikaisemmassa urassani ennen kuin aloin kansanedustajaksi, niin tutkin marginalisoituja työelämän informaalin työryhmiä ja olin stigman kanssa paljon tekemisissä. Ja tältä pohjalta, kun katsoin noita tämän hankkeen aineistoja, niin mua vähän huolettaa se, että meillä ei vaan tässä, vaan myös esimerkiksi päihderiippuvaisista käydyn keskustelun yhteydessä stigma ymmärretään ikään kuin synonyymiksi leimalle tai syrjinnälle, mitä se ei suinkaan ole, vaan stigma on monensuuntainen ilmiö, joka kuvaa joka perustuu sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Ja jos sitä käytetään synonyyminä leimalle, niin huomataan vain se leimaajan, sen stigmatisoijan näkökulma, eikä niitä vaikutuksia, joita stigmalla on niihin stigmatisoituihin ihmisiin ja niitä mekanismeja ja kehityskulkuja, mitä se siinä käynnistää. Eli stigman pelkistäminen leimaksi kadottaa meidän katseen niin kuin alta ja näyttämöltä ne stigmatisoidut ihmiset ja sillä tavalla ehkä osittain myös uusintaa stigmaa. Jos ajatellaan Ervin Goffmania, joka kuitenkin on tämmöinen stigman suurin teoreetikko, niin hänen pääteoksensa suomennettuna oli, se kirjan nimi oli Huomioita pilatun identiteetin hallinnasta. Eli keskeisessä roolissa oli se, mitenkä ihmiset toimivat silloin, mitä ihmisissä tapahtuu silloin, kun he joutuvat stigmatisoiduiksi jonkun piirteensä perusteella. Ja minusta se on hirvittävän tärkeä näkökulma silloin, jos etsitään ratkaisuja. Koska nämä ihmiset, jos ketkä, on sitoutuneita etsiä ratkaisuja ja usein ne ratkaisut ovat erilaisia kuin mitä heille ulkoapäin tarjotaan, mitä he sitten omaksuvat ja käyttävät niin sen stigmatisoidun tilanteensa hallitsemiseksi ja sen kanssa pärjäämiseksi. Kiitos Anna. Varmaan tämmöiset yhdenvertaisuusasiat ja tämä sun tausta tosiaan on ollut syynä, miksi myös olet mukana. Toisaalta tässä oli vahva yhteiskunnallinen painotus ja poliittisen päätöksenteon painotus tässä seminaarissa ja siksi meillä on myös 2 kansanedustajaa täällä paikalla. Mutta haluatko Hannele tähän nopeasti kommentoida? Tässä vähän pohdittiin tätä stigman olemusta, niin haluatko jonkun kommentin sanoa? No, olen oikeastaan hyvin paljon samaa mieltä tästä asiasta ja mun näkökulmasta
nimenomaan ollaan pyritty siihen, että se stigmatisoitujen ihmisten ääni tulisi enemmän esille. Tässä hankkeessa nyt ehkä on pyritty löytämään niitä keinoja, millä ammattilaiset erityisesti niin kuin ymmärtäisivät, että tämmöinen stigma on olemassa ylipäätään ja että sitten sen käsittelyyn myöskin tarvitaan keinoja. Mutta joo, täysin oleellinen näkökulma on tietysti se, että mitä stigmatisoiduissa ihmisissä, miltä se tuntuu, mikä se kokemus on. Ja Kaufmaniin halusin sen verran palata, että itseäni on aina ihmetyttänyt se, että hän siinä Stigma-klassikkokirjassaan ikään kuin puhuttelee lukijaansa sillä tavalla, että hän kutsuu us normals, eli me normaalit. Ja se on minusta ollut vähän häiritsevä näkökulma Kaufmanin ajattelussa stigmasta ja stigmatisoidusta ryhmistä, että hän itse positioi itsensä normaaliksi, mutta tämä ehkä on nyt sivuseikka tässä. Joo, kyllä. Monenlaisia näkökulmia sieltä löytyy. Kukaan teoreetikko ei ole täydellinen, ehkä voisi myös todeta. Ei edes Kaufman ole täydellinen. Mutta seuraavaksi kysymys teille nyt, että kun ajattelette tätä stigman vähentämistä, niin mitä ajattelette sieltä, kenellä tässä nyt on niin kuin merkittävä rooli tai jopa merkittävin rooli, tärkeä rooli tämän stigman vähentämisessä yhteiskunnassa? Mitä te ajattelette? Kenen erityisesti pitäisi nyt olla hereillä ja lähteä toimimaan? Mä ajattelisin, että minun ja sinun, että tämähän on meidän ihmisten yhteinen syntynyt jotenkin sopimus siitä, että mitä me ajatellaan ylipäänsä muista ihmisistä ja toisista ja mitä me ajatellaan itsestä. Että niin kuin jos nyt otan sitten viestinnän tutkijan hatun eikä ehkä niinkään toimittajan hattua tässä kohtaa, niin mediahan on semmoinen, jota helposti aina syytetään, että media sitä ja media tätä ja iltapäivälehdet varsinkin sitä ja naistenlehdet tosi paljon. Ja tässä niin kuin painopuheessa ja lihavuuden stigmassa, niin totta kai media uusintaa ja toistaa ja tuottaa sitä käsitystä siitä, että minkälainen ihminen on niin kuin, sopiva. Tiedän siis, että Hesarin toimituksessa on keskusteltu siitä, että voiko hyvin ylipainoinen ihminen olla edes lehtikuvassa haastateltavana asiantuntijana. Eli toimituksissa voi olla hyvinkin jyrkkiä ja kovia arvoja ja ihmiskäsityksiä siitä, että minkälainen ihminen on esimerkiksi asiantuntija. Tietenkään se harvoin on nainen, eli tässä on toimittajien piirissä keskusteltu, että Hesarissa, jossa on tämä laskuri, joka laskee näitä osuuksia, ketkä on, niin nehän perusti sen takia, että 30% asiantuntijoista, joita haastateltiin tai ylipäänsä haastateltavista oli naisia ja se on edelleen 30% kuulemma tänäkin päivänä, että hyvin on toiminut. Eli asenteet kertoo vain siitä, että asenteet joitakin tällaisia niin kuin stereotypioita kohtaan elämeissä tosi syvässä. Mutta se, mikä oli mun mielestä mielenkiintoista, mitä on tässä kohtaa paljon pohtinut, on ylipäänsä toi mediakuvasto, että voiko mediakuvastoa muuttaa, koska mä koen, että se on hyvinkin tärkeä ihmiskuvan muokkaa ja minkälaisia ihmisiä me nähdään, niin Outi Sarpila oli yhdessä meidän Tiedetoimittajaliiton journalistiliiton seminaarissa puhumassa viime vuonna ja hän on tutkinut sitä, että niin kuin ihmisten ulkomuotoa, minkälaisia ihmisiä erilaiset ihmiset kuvaavat. Ja se oli musta jännä, että he olivat aloittaneet siellä Turussa tutkimusryhmässään katsomaan yliopistojen kuvia, yliopistojen rekrykuvia. Minkälaisia kuvia esitetään, silloin laitetaan rekryilmoituksiin, kun haetaan ihmisiä. Niin yliopistoissa työskentelevä ihminen, joka siellä on niin kuin mallina siitä, että tällaisia meillä on valkoihoinen, nuori tai nuorehko, vähintään nuorekas ja ylipäänsä aina hoikka tai normaalipainoinen. Eli siellä ei ole vanhoja eikä lihavia ihmisiä näy niissä kuvissa. Sellaiset ihmiset ei niinku kuulu akateemiseen maailmaan. Musta on aika mielenkiintoista, että ja se oli hyvin yllättävä tieto ja olen miettinyt sitä monta kertaa. Mä olen katsellut nyt sitten näitä rekrykuvia monista eri paikoista. Ja toden totta, se semmoinen helpoimmin esiin otettava kuva, minkälainen on niin kuin ikään kuin fiksu koulutettu ihminen, niin se on tällainen. Ja sen takia tämä puhe
niin kuin tästä stigman vähentämisestä on tärkeää, mutta hienosti meidän sosiologit tässäkin ottivat tämän sosiologisen näkökulman, että kyllähän tämmöinen painopuhe, ylipäänsä ylipaino ja lihavuussanat on tärkeitä, niin kyllähän ne on ylätason keskustelua ollut ja ylätason määritelmää. Ja jotenkin, vaikka olen itsekin nykyisin järjestössä töissä ja on ollut monessakin järjestössä mukana, niin kyllä mä olen vähän siitäkin huolissani, että miten se järjestöissäkin, minkä verran siellä kuuluu puhetta ja minkä verran siellä näkyy sitten se niiden tavallisten ihmisten ääni, mutta jatkan siitä vielä myöhemmin. Kyllä, kiitos Ulla. Ja sä toisaalta tuossa myös toit esiin nyt sen, että kaikkien asia, että nyt ei auta se, että me syytellään vaan jotain ulkopuolisia muita, että niiden pitäisi jotain tehdä, vaan tämä jollain tavalla koskeekin meitä kaikkia, että se on aika iso lähtökohta. Mitäs muut olette mieltä? Kenen asia tämä nyt on sitten muuttaa erityisesti? Haluatko Pauli jatkaa? No joo, jos tästä jatkan, niin mielenkiintoinen tämä rekryhomma. Mä oon ollut yhdessä vaiheessa elämäni henkilöhakukonsulttina ja näitä työhakuilmoituksia sitä kautta tullut hyvinkin tarkkaan aikanaan katsoneeksi ja näinhän se juuri on. Ja kuvallinen viestintä on erittäin vahvaa viestintää, se luo mielikuvia ja ohjaa ajattelua ja sillä tavalla tärkeää on myös se, että mitä sanotaan, mutta ehkä usein on myös tärkeämpää, että miten sanotaan. Jos mennään tästä poppaan sitten tähän, että kuka on vastuussa, niin ihan samalla tavalla ajattelen, että jokainen meistä on vastuussa ja miten puhuu, miten käyttäytyy, miten suhtautuu kanssaihmisiin, pyrkikö suhtautumaan tahdikkaasti ja arvostavasti. Ja ainakin itsestäni tunnistan joka viikko sen, että aina on parantamisen varaa, että aina olisi jonkun asian voinut vähän fiksummin sanoa tai jättää jotain sanomatta, vaikka kuinka ponnistelisi eteenpäin, mutta se on hyvä, että edes ehkä tiedostaa. No lainsäädäntö tässä mainittiinkin, että yhdenvertaisuuslakiin, jos asiaa tuotaisiin, niin varmasti se nostaa sen silloin myös median keskusteluun, julkiseen keskusteluun. Silloin tulee tämä median roolikin, tietysti lainsäädäntörooli. Ja sitten vielä otan tämän koulutuksen, eli esimerkiksi eri alan ihmisiä, kun koulutetaan, on ne sitten lääkäriä, hoitajia, opettajia, valmentajia ynnä muuta, niin miten ottaa sellaiset asiat rakentavalla tavalla esiin, joihin liittyy tämmöistä stigmaa. Se ei ole helppo tehtävä ja kun mietin omaa opettajakoulutustani 80-luvulta, niin ei näistä asioista puhuttu yhtään mitään. Että ehkä se koulutus, opetus silloin oli aika lailla sitä, että miten ylläpidetään luokassa kuria ja järjestystä. Ajat ovat vähän toiset. No, siinä tuli aika monta jo vastuutahoa. Anna, jatkatko siinä? No, jos mä hetken olen taas sosiologi, niin sanoisin, että totta kai silloin, kun puhutaan yhdenvertaisuudesta, niin vastuu on kaikilla. Silloin, kun puhutaan siitä, että yhteiskunta on kaikille niin kohtuullinen ja reilu, niin vastuu on kaikilla. Mutta historiallisesti mä en keksi yhtään esimerkkiä, jossa jokin stigma olisi voitettu, jossa jokin niin kuin stigmatisoitu ryhmä olisi saanut täydet oikeudet ilman, että se ryhmä itse on noussut ja järjestäytynyt niin kuin ajan sitä asiaa. Ja silloin kun kysymys on lihavuudesta, niin se, että mikä on se ryhmä, jonka pitäisi nousta, on huomattavasti vähemmän tarkkarajainen kuin jos kysymys on vaikkapa seksityöstä, jota mä itse olen tutkinut sen takia, että se stigmahan ei kohdistu vain ihmisiin, jotka tietyllä hetkellä niin ylittää painoihanteet, vaan se kohdistuu niin kuin vahvana sosiaalisena kontrollina myös niihin ihmisiin, kaikkiin niihin ihmisiin, jotka eivät luonnostaan pysy laihoina kaiken aikaa, vaan joutuvat ikään kuin siihen niin kuin normin täyttämiseksi ponnistelemaan. Niin se on siis myös sosiaalisen kontrollin väline. Ja silloin potentiaalisesti voidaan puhua niin kuin nämä niin kuin kaksi porukkaa yhdistettynä niin jo väestön enemmistöstä.
Mä sanoisin vielä tästä esityksestä, että niin kun koko tai paino lisättäisiin siihen yhdenvertaisuuslakiin, niin meidän säännöstö perustuslakitasolla ja ihmisoikeussopimusten tasolla sisältää jo nyt kiellon niin kuin syrjintään koon tai painon perusteella. Ja mä olen aika kriittinen sen suhteen, että sinne lähdettäisiin sinne yhdenvertaisuuslaki, joka on alemmantasoista lainsäädäntöä, niin lisää sellaisia perusteita, jotka ei ole siinä vakiintuneessa rimpsussa, että sillä saattaa olla aika pitkälle vietyjä seurauksia, paitsi sen suhteen, että se poikkeaa silloin siitä, että mitenkä siitä niin kuin kansainvälisesti säädellään, myös siihen suhteen, että tullaanko siinä sanoneeksi, että ne kaikki muut, joita siinä ei nimeltä mainita, vaan jotka kuuluu siihen ja muut osioon sitä rimpsua, niin ne on jotenkin vähempiarvoisia. Eli inflatoidaanko siinä sitten monen muun syrjintää kohtaavan ryhmän oikeuksia tasavertaisuuteen. Eli se ei ole musta oikeudellisesti mitenkään pieni ja yksinkertainen asia. Hyvä, tässä lähti keskustelun tässä toimenpiteen ehkä haastavuudestakin liikkeelle. Hannele, haluatko tähän? Joo, voisin sanoa sen, että tosiaan tätä kokoa ja painoa ei ole mitenkään yleismaailmallisesti liitetty lainsäädäntöön. On joitain esimerkiksi Yhdysvalloissa osavaltioita, kaupunkeja, Islannissa, Reykjavik. Tietyt kaupungit, tietyt maantieteelliset alueet ovat säädelleet jo nyt esimerkiksi siitä. Ja on tehty jonkun verran tutkimusta siitä esimerkiksi, että jos lähdettäisiin tämmöistä lainsäädäntöä edistämään, niin millä tavalla sitten esimerkiksi kansa suhtautuisi siihen. Tässä oli muistaakseni tutkimuksessa 4 eri maata mukana. Ja yleisesti ottaen oli hyvin positiivinen ja erityisesti se liittyi työelämän sääntelyyn, koska tämä työelämä tietysti siellä ilmentyvä syrjintä niin kuin on useille tietysti niin kuin hyvin keskeinen ja myöskin niin kuin haavoittava. Eli että ja tiedän, että esimerkiksi Saksassa on hyvin vahva lobbaus tällä hetkellä käynnissä sen suhteen, että paino ja koko lisättäisiin. Olen samaa mieltä siitä, että että sehän voi olla se rimpsu ihan loputon. Mutta tällä hetkellä tilanne on esimerkiksi USAssa ja monessa muussakin maassa ja varsinkin esimerkiksi tämän EU-tuomioistuimen päätöksen suhteen, että sitten joiltain osin yritetään soveltaa vammaislainsäädäntöä. Ja se ei ole ideaaliratkaisu myöskään se. Ei niin kuin niiden ihmisten, jotka ovat erityisesti vammaislainsäädännön piirissä, eikä myöskään sitten lihavien ihmisten kannalta. Että vaikka niin kuin yhteisiä kohtia löytyy esimerkiksi usein vaikka niin kuin liikkuvuuteen liittyen, mutta se ei ole sillä tavalla niin kuin kans selkeä. Että tässä mielessä niin olen samaa mieltä ja se on myöskin usein niin, että yhteiskunnallinen muutoshan on jo pitänyt tapahtua ennen kuin esimerkiksi jonkunnäköinen lainsäädännöllinen muutos on mahdollinen, eli sillä on riittävästi niin kuin kansan tukea. No, kenen asia tämä nyt on? Palaan siihen ensimmäiseen kysymykseen. Niin tässä nyt tuli jo musta hyvin esille se, että se on kaikkien asia siinä mielessä, että lihavuuden stigma ei tosiaankaan koske vain lihavia ihmisiä, vaan esimerkiksi vaikka tämmöisen niin kuin hyvin normalisoidun laihdutuskulttuurin kautta se koskee ihan kaikkia ihmisiä koko ajan. Eli se vahva normi siitä, minkälainen on oikeanlainen, hyveellinen ihminen, on hyvin vahva ja me kuitenkin tiedetään, että tässä maailmassa niin tosi monennäköisesti monenkokoiset ihmiset toimii ja niiden pitäisi pystyä toimimaan tasavertaisina. Et useimmat ihmisethän on niin kuin yhden jalan murtumisen tai sairastumisen tai onnettomuuden tai lääkekuurin päässä lihavuudesta tai siitä, että he ikääntyvät ja painoa kertyy. Eli tämän kokoon ja painoon liittyvät asiat niin kuin koskettaa jossain elämänvaiheessa, elämänkulussa melkein kaikkia ihmisiä jollain tavalla ja varmasti se herääminen siihen, että se vaikuttaa myöskin heidän kohtelunsa on monelle aika kipeä henkilökohtaisesti. Niin, eli kun teitä kuuntelen, niin tulee se ajatus, että jos et ole se lihava, niin olet kuitenkin aika todennäköisesti taistelemassa lihavuutta vastaan sillä kaltevalla pinnalla ja rimpuillen pitämässä kiinni siitä, että et valu siihen joukkoon, jota lihavaksi voisi kutsua. Otetaanko Pauli välillä? Joo, vähän laajennan näkökulmaa, että ylipäätään se, että lähdetään arvottamaan ihmisen ulkonäköä missään tilanteessa, niin
herättää ainakin itselläni kysymyksiä. Viittaan nyt tähän urheilutaustaan ja siihen liittyvään maailmaan, missä hyvinkin tarkkaan voidaan mitata painoa ja rasvaprosenttia ynnä muuta. Ja se normaaliuden käsite siinä, tai mikä on ihannepaino tai mikä on ihanne muuttuja, niin on hyvin erilainen ehkä sitten kuin muussa toiminnassa. Mutta se voi kyllä stigmatisoida sitä urheilijaa ja yhteisöä hyvinkin pahasti. Oma esimerkki, mitä olen niin miettinyt, että kyllä esimerkiksi niin vaalitorella on tullut tilanteita, että kansalainen lähestyy ja ensimmäinen keskustelun avaus on, että kauhea kun sinä olet laiha, joka, eikö kuulu? Aha. Joka on aika hämmentävä, no nyt joo, hämmentävä avaus, että miksi jollakin on tarvetta lähteä arvottamaan toisen pituutta, painoa, mitä tahansa muuttuja, että se nyt on mikä on ja mitä se oikeastaan sitten siihen keskusteluun sillä tavalla kuuluu, että laajentaisin niin kuin molempiin suuntiin, että alipainokin saattaa olla ongelma tai yhtä hyvin normaalipainokin voidaan muuttaa ikään kuin ongelmaksi, että mitä sinä olet tehnyt ja pitääkö sinun tehdä noin, että olet tuollainen. Kyllä, että koko on niin kuin iso kysymys. No pikainen kommentti Ulla sitten Anna. Mun mielestä toi Me Too-liike on tehnyt hyvää tälle keskustelulle myös niin kuin kaikenlaisesta olemisesta ja ihmisen ulkomuodosta ja sellaisen kommentoinnista. Että vaikka Me Too-liikkeessä on paljon myös haasteita ja ongelmia sen kapean, heiveröisen, avuttoman, muita holhoavan naiskuvan takia, niin siinä on tosi paljon hyvää siinä, että ylipäänsä keskustellaan nyt tästä, että kenellä on oikeus kommentoida toisen ihmisen ulkonäköä. Kyllä. Hyvä Anna. Joo, mä toisin vielä sellaisen näkökulman tähän, että nythän me ollaan aika paljon puhuttu puhumisesta ja syrjimisestä, mutta siis se, että meillä yhteiskunnassa on huomattavasti enemmän lihavia ihmisiä kuin metsästäjäkeräilijöiden yhteiskunnassa, niin se ei ole sattumaa, vaan se johtuu siitä rakenteista ja niistä ympäristöistä, joissa me eletään. Et ihmisen biologiahan on syntynyt metsästäjäkeräilijäyhteisöä silmällä pitäen, jossa kuitenkin runsaskalorista ruokaa on verraten vähän tarjolla. Ja meidät on viritetty sellaiseen niin kuin moodiin, jossa jos näkee runsaskalorista ruokaa, niin se pitää syödä nopeasti pois ennen kuin se pilaantuu ja käyttää niin kuin se energia hyödyksi. No mä lasken, että tänä aamuna kun mä tulin tänne, niin mä oon kulkenut jo 8 eri sellaisen pisteen kautta, jossa mulle tarjotaan pullaa, karkkia ja herkkuja, siis pelkästään tänä aamuna. Se olisi vähän sama, kun mehän kaikki ollaan riippuvaisia ruuasta. Kukaan ei pysty olemaan kauan ilman ruokaa tai tulee kauheat vierotusoireet. Niin se olisi vähän sama niin kuin päihderiippuvainen ihminen pakotettaisiin asuun baarissa 24/7 vuorokaudessa. Ja sitten ihmetellään, että joku aina silloin tällöin niin ryppää. Me rakennetaan yhteiskunta niin, että se sotii ikään kuin sellaista meidän niin kuin normaali biologisia niin kuin ehtoja vastaan ja ihmetellään sitten sitä lopputulosta ja niin syytetään ihmisiä siitä, että he toimii niin kuin heidät on rakennettu toimimaan. Mitä pitäisi sitten tehdä? Mä esitän heti jatkokysymyksen. Mitä yhteiskunnassa pitäisi tapahtua? No siis pelkästään, jos mä jonkin verran ennen kuin lopetin lentämisen, niin vietin aikaa latinalaisen Amerikan maissa. Ja jo pelkästään se, että joka kaupassa ei ole koko ajan niin kuin ensimmäisenä tarjolla sitä runsaskalorista höttöruokaa. Et sen määrä on huimasti vähempi melkein kaikissa niin maissa, kun mennään anglosaksisen maailman ulkopuolelle. Ja tämä on niin kuin yksi tekijä, että ei tehdä ihmisten elämästä turhanpäiten ihan kammottavan vaikeeta, jos kerran ajatellaan, että että siinä on ongelma, että meidän painoindeksit nousee koko ajan, niin sen sijaan, että me lähdetään sillä niin kuin sosiaalisesti kontrolloimaan yksilöitä, niin tehdään yhteiskunnista sellaisia, että niissä on helpompi elää niin,
että niin se paino ei nouse. Ja puhun tässä nyt omalta kohdalta, koska mietin painoasioita ihan joka päivä. Ja mielelläni eläisin yhteiskunnassa, jossa mulle ei tulisi impulssia miettiä painoasioita ihan joka päivä. Eli tässä tulee tavallaan tämä yksilön vastuun ehkä ylikorostuminen, jota pitäisi siirtää myös yhteiskunnalliseksi vastuuksi. Toisaalta tässä tulee esiin myös se näkökulma, että stigmakeskustelu ei poista sitä, ettäkö meillä on lihavuus, jolle myös halutaan tehdä jotakin. Eli se ehkä myös tekee tästä keskustelusta jo välillä myöskin hankalaa. Mutta Hannele vielä, sitten otetaan yleisöstä seuraava kysymys. Haluan tuohon kommentoida sen, että se on totta, että, ja itsekin haluaisin viedä sitä keskustelua sellaista keskustelusta poispäin, että puhutaan yksilön valinnoista ja ikään kuin sitten heitä syyllistetään niistä, että se painopiste olisi enemmänkin siitä, mikä johtaa niihin valintoihin. Eli mitkä mahdollisuudet ihmisillä on tehdä erilaisia valintoja. Ja tämä on tietysti laajempikin kysymys. Että lihavat ihmistähän on aina kaikkea muutakin kuin pelkästään lihavia. Heillä on sukupuoli, heillä on seksuaalisuus, heillä on sosioekonominen asema ja niin edelleen. Ja näiden valintojen tekeminen myöskin niin kuin usein monella muullakin perusteella sitten ohjautuu. Eli esimerkiksi näistä keskusteluista usein on jäänyt huomioimatta ne tietynlaiset yhteiskunnalliset ehdot, joille niin kuin yksilö ei itse voi tai hänen vaikutusmahdollisuudet on jollain tavalla rajalliset. Et siinä mielessä niin kuin, toivoisin myöskin, että kaikki ei olisi tavallaan niin kuin vapaan markkinatalouden sanelemaa ja siellä sitten niiden valintojen tekemistä sen markkinatalouden ehdoilla, vaan että olisi muitakin. Eli ei yksilölle pelkästään valtaa. Nyt mä katkaisen sen verran, kysyn yleisöltä, onko teillä mielessä joku näkökulma tai kysymys, jota toivoisitte panelistien keskustelevan? Voi nostaa kättä ylös. Täältä nousi heti ylös, niin pieni hetki, niin saat toivottavasti tuolta mikin, niin kuullaan kysymys. Saanko mä siinä välissä vielä täsmentää, että se mun pointti, jota koitin vähän haparoivasti sanoa, on, että meillä on ruokatalous tässä maassa ihan sekaisin. Ja lihavuus ja lihavuuskeskustelu on vain yksi sen oire. Ja olisi hyvä, että me saataisiin se ruokatalous sellaiselle kaarelle, että ihmisten olisi helppo syödä terveellisesti. Niin, että sä et joudu aina erikseen valitsemaan ja niin kuin tekemään ylimääräistä vaivaa syödäksesi terveellisesti. Ja mä oletan, että se vähentäisi merkittävästi kaikkia niitä yhteiskunnallisia ongelmia, jotka tavalla tai toisella johtuu siitä, että meidän ruokatalous on ihan sekaisin. Kyllä. Hyvä. Mutta nyt yleisöstä, ole hyvä. Esitteletkö vielä itsesi? Kirsi Pietiläinen, professori Helsingin yliopiston lihavuustutkimusyksiköstä ja HUSin painonhallintatalosta. Kiitos tästä työryhmälle. Te olette tehnyt ihan mahtavaa työtä. Ihan siis todella hienoja on mun mielestä nämä toimenpideehdotukset ja mä haluaisinkin nyt sitten tarkentaa sitä, että miten näitä toimenpideehdotuksia sitten lähdetään viemään eteenpäin. Eli se on se mun niin kuin laaja kysymys, mutta mä tähän väliin sanon 2 kommenttia. Toinen niistä on se, että lihavuusstigma näkyy todella vahvasti edelleen, että jos joku ihmettelee, että onko sitä olemassa, niin se todellakin on. Ja kun itse katson tätä näiden lihavuuslasien läpi, niin sehän näkyy etenkin mediassa ja sosiaalisessa mediassa. Ja sosiaalisessa mediassa on hirveän paljon myrkyllistä puhetta. Ja sitten kun itse yrittää lääkärinä niin kun kertoa sitä, että lihavuuteen liittyy paljon sellaista biologista, joka törmää tähän yhteiskunnan muuttumiseen ja että lihavuus ei ole oma vika eikä oma valinta, niin sitten tavallaan saa itse vähän tuta siitä samasta stigmasta tietyllä tavalla. Et mä en tiedä, miten sen hiljentäisi tämän puheen. Se olisi mulle tosi tärkeää, että se niin kuin ihmisten raivokas myrsky siellä sosiaalisessa mediassa saataisiin niin kuin hiljentymään. Ja sitten positiivisia asioita. Itse opetan lääketieteellisessä tiedekunnassa Helsingin yliopistossa, eli nyt joka vuosi 150 uutta lääkäriä lähtee meidän yliopistosta oppineena lihavuusstigman vastustajiksi.
samanaikaisesti kuitenkin auttaen potilasta terveydenhuollossa. Mutta miten me saadaan tämä sama kaikkiin yliopistoihin? Sehän olisi mulle esimerkiksi kohtuullisen helppoa identifioida nämä muut yliopistot ja miten lihavuudesta siellä opetetaan ylipäätäänkin. Mutta jonkun pitäisi tavallaan niin kuin tehdä tämä. Jonkun pitäisi ehkä luoda se niin kuin määräys sinne ylätasolle. Nyt mä katson ministeriöihin ja hienoa, että on monta ministeriä mukana. Tämä on semmoinen niin kuin kysymys. Ja sitten lisäksi siitä, että pitäisikö myöskin tätä koulutusnäkökulmaa tuoda alemmas, että koska tarhassa jo lihavuusstigma saattaa näkyä, niin pitäisikö se tuoda viimeistään ala-asteelle? Miten me nyt poliittiset päättäjät tietysti on tässä hyvin keskeisessä asemassa, että miten me, niin kuin, kuka määräisi sen, että nämä juurikin pointsit nyt sitten tapahtuisi? Ja ehkä mulla oli tämä koulutus nyt omassa puheessa niin kuin isoimpana. Hyvä, kiitos. Eli koulutusta tarvittaisiin. Haluaako kansanedustajista jompikumpi kommentoida tätä, että miten tässä nyt toimitaan, että saadaan tämä koulutusmuutos tapahtumaan? Osaatteko sanoa jotakin tähän? No itse asiassa kun mennään näin yksityiskohtaisiin osiin koulutussisältöjä, niin on oikeastaan aika hyvä, että poliitikot ei kauheasti pääse niihin vaikuttaa, vaan ne tehdään kyllä siellä niin kuin ministeriöissä tai sitten jopa niin kuin virkamieskoneistossa sitä alempana. Enemmän ehkä mä sanoisin, että poliitikkojen vaikutusvalta liittyy sellaisiin niin kuin yleisiin, paitsi lainsäädäntöön, niin yleiseen keskusteluun ja yleiseen ilmapiiriin ja siihen, että mikä on ok ja mikä ei ole ok, kuin varsinaisesti tällaisiin ammatillisiin niin kuin opetussisältöihin. Mm. Haluatko Pauli kommentoida? Joo, vähän tai hyvinkin pitkälle samalla tavalla niin kuin Anna tuossa sanoi, että ja mitä Kirsi esitti ilmeisesti missään opetussuunnitelmassa tai ministeriön määräyksessä tai vielä vähempää lainsäädännössä ei ole määritelty, että millä tavalla sitä asiaa lääketieteen kandidaateille opetetaan, vaan että se ikään kuin tulee sieltä sitten vähän niin kuin läpäisyperiaatteella ja niin kuin keskustelun kautta, ja kun se ongelma on nähty, niin eri yhteyksissä sitä voidaan sitten tuoda siellä esiin. Meillähän on vähän tämmöistä yliorganisoitumisen ongelmaa monesti, että kovinkin raskaita malleja rakennetaan, ja esimerkiksi koulumaailmaa sitten voitaisiin ajatella, että tarvitaanko tässä nyt uutta oppiainetta tai oppisisältöä ja näin poispäin, mutta ehkä se menee niin kuin tämmöisen järkevän keskustelun ja terveen keskustelun ja näkökulman kautta eri oppiaineissa lävitse, että kunhan se asia nousee enemmän niin kuin keskusteluun, niin sieltähän se sitten siirtyy eteenpäin. Kyllä, ja toki terveystieto esimerkiksi oppiaineena löytyy sieltä koulusta jo valmiiksi esimerkiksi tällaisten käsittelyyn. Mutta siellä Pialla olisi toinen kommentti. Otetaan Pian kommentti tai kysymys tähän. Joo, jatkan tähän Kirsi Pietiläisen ehdotukseen lääkärin koulutuksesta. Mä itse opetan kansanterveystieteen opiskelijoita Tampereen yliopistolla ja olen myös jonkun verran tekemisessä lääkärien opetuksen kanssa. Ja kyllä mä ajattelisin itse, että Suomessa ei ole niin monta yliopistoa, että me voitaisiin jotenkin inspiroida tämä asia. Ja ehkä en uskoisi jotenkin, että tähän olisi kauhea vastustus kansanterveystieteen, tai itsekin opetan juuri tätä asiaa opiskelijoille. Että ehkä se on enemmän semmoinen, että ei ole hoksattu kaikki, että se voisi varmaan ilman, että me odotetaan, että eduskunnassa tai ministeriössä tehdään tähän liittyviä päätöksiä, niin me voidaan itse ottaa tästä niin kuin aktivoitua ja inspiroida ja tuoda esiin, että tätäkin kannattaa tuoda opetuksessa esiin. Niin kuin osana hyvää kommunikaatiota terveydenhuollossa. Kyllä, ja tässä on tullut hyviä esimerkkejä siitä, miten jo yliopistoissa on paikkoja, joissa stigmaa käsitellään, eli näistä voidaan ottaa esimerkkiä. Kotitaloustieteessä myös Itä-Suomen yliopistossa on stigmatyöpajoja hankkeenkin yhteistyöllä järjestetty, eli esimerkkejä löytyy. Mutta sieltä verkosta tuli joku kommentti tai kysymys. Terhi, ole hyvä, kerro meille. Hei kaikille, Terhi Koivumäki Sydänliitosta ollut tässä hankkeessa mukana, tuolla Tiian kanssa seurattu chattia. Eli siellä eniten on ehkä keskustelua herättänyt erityisesti lihavuuden puheeksiotto terveydenhuollossa. Mutta sitten pari ihan hyvää huomioon, jos ehditään, jos paneeli ehtii kommentoimaan.
Eli eikö silloin, jos lihavuus nähdään asiana, jota tulee ennaltaehkäistä sekä hallita painon hallinnalla, eikö se itsessään ylläpidä lihavuuden stigmaa? Ja toinen liittyy lainsäädäntöön, että jos koko olisi laissa erikseen mainittu, lisäisikö se painetta viranomaisille hankkia tietoa aiheesta, jotta he voisivat tunnistaa lihavuuteen perustuvan syrjinnän? Tämmöiset parit huomiot. Tällaiset pienet huomiot tähän meillä ihan vielä minuutti loppuun. aikaa. Tässä on toisaalta nyt tämä ehkä jännite sen lihavuuden hoidon ja sitten toisaalta tämän stigman vähentämisen välillä, joka varmaan terveydenhuollossa voisi kuvitella, että se paine on niin kuin aika kova siellä nimenomaan. Haluaako joku tähän kommentoida? Anna. No niin kauan kuin meillä on ihmisiä, jotka haluavat hallita painoaan, niin olisihan se nyt julmaa, jos meidän terveydenhuoltojärjestelmä ei siihen mitään tukea tarjoaisi. Et sitten jos me ollaan maailmassa joku päivä, jossa ihmiset eivät koe painonhallintaa tärkeäksi osaksi elämäänsä, niin sitten voidaan ehkä miettiä sitä asiaa, mutta toistaiseksi me ollaan aika kaukana sellaisesta maailmasta. Ja kyllä niin olisi mukava ajatella, että tätä puolta ei olisi, mutta faktuaalisesti se kuitenkin siellä on. Mä tähän lisäisin yksi syy, minkä takia mä näen ehkä, että mikä estää sitä tai mikä hankaloittaa sitä lihavuudesta puhumatta on tämä, mikä Harjusen alustuksessa jo tulikin esille, tämä luokka-aspekti. Eli lihavuus haisee köyhyydeltä johtuen siitä, että se on selvästi myös luokkakysymys. Se on sitä siihen suuntaan luokkakysymys, että keskiluokkaisiin töihin on vaikeampi lihavan päästä kuin laihan. Ja se on siihen suuntaan, että keskiluokassa toisaalta palkitaan hoikkuudesta ja myös normitetaan hoikkuutta tiukemmin kuin työväenluokassa. Ja tämän seurauksena jo kun verrataan ammattikoululaisia lukiolaisiin, niin puhutaan ihan eri painoindekseistä. Eli lihavuus on myös luokkakysymys ja se kytkeytyy moniin muihin stigmatisoituihin ominaisuuksiin sitä kautta. Ja tämä on sellainen asia, mistä ei oikein puhuta ja sitten kuitenkin oikeasti siitä pitäisi puhua, että ilmiöstä saisi niinku kokonaiskäsityksiä ja ymmärtäisi, että mitä se tarkoittaa, mitä ihmiset näkevät, kun he näkevät stigmalasien läpi lihavan ihmisen. Kyllä. Nyt lyhyesti vielä, Pauli, tämä hoito ja stigman vähentämisjännite. No joo, ajatukseni lähti vähän Toisaalle joo. Eli on UKK-instituutin Vasankarin kanssa ollut puheessa Varalan urheiluopistossa, Riku Granatin kanssa oli justiin, ja keskustelussa on ollut tällaisia asioita, siis ne on liittynyt vähän niin kuin liikuntaan, mutta siinä on tietysti yhteys myös painonhallintaan. Ja tämmöisiä digitaalisia keinoja niin kuin seurata, antaa palautetta ihmisille on olemassa, laitteet ranteeseen maksaa tyyliin 100 €, eli ei kauhean kallista. Ja ihmiset ovat hyvin motivoituneita, monet, tekemään asioita, jos he saavat tukea, eivät jää yksin. Ja ketään ei siihen pidä niin kuin pakottaa, mutta mielelläni näkisin, että nyt aloittaneet hyvinvointialueet ja tällainen, että sieltä voitaisiin joku tämän suuntainen hanke aloittaa. Ihan vaikka nyt lähdetään sitten vaikka jostain kunnasta, kunnan työntekijöistä ja katsotaan, että mikä yhteys sillä on painoon, liikunnan määrään, hyvinvointiin, sairauspoissaoloihin, tällaista. Eli kuuntelen teitä, niin tavallaan tarvitaan myöskin se, että vähennetään stigmaa, niin ei sulje pois lihavuuden hyvää hoitoa ja riittäviä resursseja lihavuuden hyvään hoitoon. Eli näitä molempia asioita edelleenkin tarvitaan. Nyt ihan napakat viimeiset kommentit vielä tähän Ulla ja sitten Hannele ja sitten aikamme on käytetty. 100 € on paljon rahaa. Jos puhutaan luokista. Mutta sen, mikä halusin sanoa, niin eihän meillä ole käytännössä Suomessa tällä hetkellä tehdä oikeastaan terveydenhuollon resursseilla yhtään mitään, jos ajattelet, mikä on niin kuin lihavuus. Paljonko meillä on lihavia, nyt unohdetaan vielä ylipainoiset ihmiset, joiden mun mielestä ei tarvitsisi tehdä paljon mitään. Mutta siinä on niin kuin päättäjillä hyvinvointialueella ihan hirveän iso rooli. Kälyni kouluterveydenhoitaja pitää painonhallintaryhmiä, jotka on nyt lopetettu. Tulen siis Salosta. Kuntien
työntekijöiltä on lopetettu kaikenlaiset liikuntasetelit, eli sielläkään ei kauheasti kuntalaisista piitata. Eli meillähän ei tehdä yhteiskunnassa mitään muuta kuin puhutaan. Nyt tällä hetkellä me puhutaan todella kovilla arvoilla. Olen nyt ihan viimeisen vuoden aikana kuunnellut vaikkapa, olin Aivoliiton 100-vuotisjuhlissa, siellä sanottiin, että ehkä Aivoliitto ei vielä 100 vuotta, mutta isoissa juhlissa, jossa oli uusi ohjelma. Siellä sanoi valtiovarainministeriön budjettipäällikkö Mika Niemelä juhlapuheessaan, että aivoterve kansalainen on tuottava kansalainen. Ja tämä puhe on nyt tämän vuoden aikana lisääntynyt tosi paljon. Se liittyy varmastikin tuleviin vaaleihin, se liittyy meidän tutkimusinstituutioiden ja virastojen ja laitosten rahanhakutarpeisiin. Eli nyt suomalaiset on terveempiä kuin koskaan, toimintakykyisempiä pidempään kuin koskaan. Ja sitten me eletään tällaista puhetta ja puhetapaa, jossa suomalaiset ikään kuin tämän viikon puheenaihe ja tutkimustulos, että suomalaiset ei liiku tarpeeksi. Niin kuin hirveän iso ristiriita käytännön toimien ja juhlapuheiden välillä ja syvenee ja kovenee. Eli puheet ja teot jotenkin niin kuin lähemmäs nyt toisiaan. Hannele vielä ihan lyhyesti saat kommentoida. Joo. Eli olen samaa mieltä siitä, että se nykyinen niin sanottu lihavuuden hoitohan ei kauhean hyvin toimi niin kauan kuin se on sitä, että kehotetaan laihduttamaan ja annetaan jonkunnäköisiä pamfletteja käteen, niin eihän se vaan vastuttaa yksilön sellaista asiasta, joka on selkeästi hänelle jo aikaisemminkin ollut hankala. Eli paljon enemmän erilaisia niin kuin matalan kynnyksen mahdollisuuksia, olipa se nyt sitten niin kuin ravitsemusneuvontaa tai esimerkiksi vaikka niin kuin suuressa pulassa olevan brittiläisen NHS:n tapa, joka on esimerkiksi, että ihmisille on tarjottu mahdollisuutta saada esimerkiksi liikuntakortteja, eli jolla pääsee ilmaiseksi kuntosalille ja erilaisiin liikuntaryhmiin. Eli sellaisia oikeita käytännön toimia, jos me halutaan parantaa ihmisten terveyttä eikä pelkästään laihduttaa heitä, niin on olemassa. Tarvitaan lisää resursseja. No 3 lauseen lyhyt viimeinen puheenvuoro. Pauli, ole hyvä. 100 eurosta se on paljon rahaa, mutta täytyy suhteuttaa esimerkiksi sairauspoissaolopäivän hintaan ja nyt tässä tulee tämä työnantajan näkökulma ja sitä kautta niin kuin olin lähestymässä tätä asiaa. Kyllä, kuka laitteet maksaa, se on tietysti aina toinen kysymys. Kiitos panelisteille vilkkaasta keskustelusta. Tämähän oli vasta avaus, startti, keskustelu jatkukoon niin täällä ja siellä eri puolilla Suomea ja erilaisissa yhteisöissä. Nyt panelistit poistumme tästä ja päästään loppusanoihin tämän seminaarin osalta. Tehdään pieni vielä siirto tässä, niin tarvitsetko tätä? Tarvitsetko pöytää? Jos me siirretään vielä nämä tästä. No niin, loppusanoina haluaisin ensinnäkin kiittää kaikkia tähän tilaisuuteen osallistuneita. Sekä niitä, jotka ovat tehneet ennakkotyötä tässä hankkeessa, teitä, jotka tulitte tänne pohtimaan tätä asiaa ja teitä, jotka tulitte linjoille kuuntelemaan. Se, kenen tässä pitää toimia, sehän olemme me kaikki. Mehän kaikki luomme sitä kulttuuria ja toivon, että tieto ja ymmärrys täällä on lisääntynyt ja me voidaan viedä sitä eteenpäin tuonne kentälle. Tämä tilaisuus alkoi siitä, että puhuttiin tilasta. Pidän siitä ajatuksesta, että meillä kaikilla olisi semmoinen turvallinen tila, jossa me voisimme kokea olevamme arvostettuja juuri sellaisina kuin me olemme. Ja erilaisuus kohdattaisiin niin kuin mahdollisuutena kehittyä. Ja se on mielestäni hyvä lähtökohta. Ja sen jälkeen haluaisin nostaa tähän muutaman asian tästä hyvästä tilaisuudesta. Mieleni tekisi toistaa kaikki, mitä olen oppinut, mutta epäilen, että siihen ei nyt ole aikaa, joten nostan vaan muutaman. Ensinnäkin haluaisin muistuttaa siitä, että meidän pitäisi päästä painokeskeisyydestä hyvinvointikeskeisyyteen. Lainaan tästä yhden luennoitsijan sanoja, että terveyden edistäminen on muutakin kuin laihduttamista ja se meidän pitäisi nähdä. Meidän pitäisi myös näistä jännitteistä talouden, kansanterveyden ja yksilön oikeuksien välillä päästä jälleen siihen tilaan, missä vallitsisi sitä yhteisymmärrystä. Ja se on myös pyrkimys pois syyllistämisestä. Lihava ihminen, täällä sanottiin, että hänet tulkitaan sairaaksi, poikkeavaksi tai oletetaan, että hänellä on jotakin henkisiä ominaisuuksia. Se ei ole se lähtökohta, mistä meidän pitää päästä pois hiljaisuudesta ja meidän pitää päästä puheeseen, mutta meidän pitää päästä siihen arvostavaan puheeseen, että me päästään sillä eteenpäin.
Tässä tiedon lisäämisen merkitys ja eettinen ohjeistus on erittäin tärkeitä. Mutta sitten haluan vielä paneelista nostaa sen, että lihavuus on erittäin sosiaalinen ilmiö. Meidän pitää kuulla näiden lihavien stigmatisoituneiden ihmisten ääni, jotta me pääsemme myöskin niihin perimmäisiin asioihin kiinni. Meidän pitää nähdä ne ympäristön rakenteet, jotka ruokkivat tätä väärää ravitsemuskulttuuria ja pyrkiä vaikuttamaan myöskin niihin omilla teoillamme. Mutta ennen kaikkea olen hyvin iloinen siitä, että tässä asiassa on lähdetty liikkeelle ja päästy eteenpäin. Kiitos vielä kaikille. Kiitos Riitta Emeleus, ohjausryhmän osallistuja, myöskin ohjausryhmän jäsen tässä hankkeessa ja valtiovarainministeriöä edustit. Kiitos kaikille osallistuneille tästä seminaarista paikan päällä ja siellä verkossa. Olkoon tämä startti, jatkukoon puhe, keskustelu, mutta myös nämä käytännön teot, eli kohti eettisempää ja vastuullisempaa painopuhetta ja käytäntöjä. Kiitos.